Jätessä ajettiin hitaalla nopeudella auto ihan nurin päin. Nyt siellä auto täytyy nostaa pystyyn. Tässä näytettiin, että kuinka todellakin hitaalla nopeudella auto saadaan ihan helposti katolleen. Katto on siellä läjässä. Ja nuo renkaat, jotka ovat siellä katolla, eivät ole missään nimessä sitä varten, että ne olisivat pehmusteena, vaan ennen kaikkea sen takia, että sinne autoon saataisiin kittaa, kun se tulee asfaltille. Ei se haittaa ja siitä vähän enemmän vauhtia rampille. Ja näin! Yes! Näin Rover Crash ja Markku Tapaus. Oulu, Uudelpori, ja näyttää siltä, että auto liikkuu vielä. Se on sen merkki, että uusi kaato on tuossa. Kolmas kerta se kestää varmasti vielä tuon kolmannenkin kaaren. Ja näin! Yes! Okei! Vieläkö se auto käy ja kukkuu, jos näin on, niin uusi kaato tulee jälleen kerran. Yleensä pari kertaa nämä autot kestävät kaatoja, mutta tämä auto kestää, tai on kestänyt nyt jo kolme kertaa ympäri ajon. Päästä sieltä otetaan vauhtia ja ei kun menoksi ja siitä katoja. Näin, yes! Neljäs kaato. Onko siellä kaikki kunnossa? Ilmeisesti on. Oho, tästähän tulee oikein sarjatuotantoa tänään. Näitä kaatoja tehdään niin kauan, että tämä auto on täysin sekö ja että se ei enää liiku. Noin! Sieltä autosta nousee Markku Tapaus. Roll Crash! Ja auto on täysin sökö. Näin. Onko jatko kiinni?